Rogerillahan oli suuria vaikeuksia eilen löytää tuo oikea pelirytmi siinä kaupungissa Marokossa syyskuussa. Hävisi tuon finaalin Kopijansi. Novak ja Djokovicin on voitettava tämä turnaus puolustaakseen pisteitä, joka voittaa häviämättä ainuttakaan erääviä. Syöttäessä Federer, joka on mestarillisesti, vaihtelee jatkuvasti kierteitä pallon nopeuksia pisteiden välissä. Ja jos he ylittävät tuon 20 sekunnin rajan, niin breakin tuoksun. It's coming baby. Katsokaa kuinka lähellä takarajaa Federer. Eikä nyt siitä syystä, mutta pikkuhiljaa on ymmärretty se syöttö lentolöintipelaajia, joita ei tällä hetkellä oikeastaan enää liiemmin top 100 löydy. Mihail Lodra oli ehkä viimeinen mohikaani. Wow. Roger Federer ATP-tason ottelua ylipäänsä pääsarjassa. Ollut kyllä karsinnoisti erävoittoa. Takarajan tuntumassa ja tempo on entistä tiukempi. Tällä kertaa Je. Joka nousisi ranking-listalla nimenomaan tuonne top 5. Wow. Hienoa 6 turnausta. Federer on voittanut vähintäänkin. 6 hävisi maanmiehelleen Stanislav Wawrinkalla. Täydellistä. Yksi, kaksi syöttää Federer ammattilaisranking-listoille, niin puhutaan paljon tuosta top 10 ja top 100 mukana tenniksessä, niin se on ollut todella avantage Federer. Tyypillistä. Yksi breikki ja homma sitä myöten selvä. 2 breikkipalloa. Sir tenniksellä. Wow. Kaikki lyönnit olemassa ja fyysisesti hän on valmis ATP-kierto. Wow, oli pakko katsoa tuo pallo tuossa välissä. Ähti katsoa miten pitkälle hänen paukkunsa riittää ammattilaistenniksessä. Jälleen ranskalaisella ongelmia. 0-30.
Olle. Kyllä. Saa ranskalainen tehdä kiitettävästi töitä omassa syöttövuorossa. Wow. Mestarin johon ei kukaan muu pysty kuin Roger Federer. Ja taas hienoa myös saada seurata nuoren Olle. Niin tuosta maalissa Kanadan ykköspelaajan Milos Raunicin. Pompusta lyötyä iskulyöntiä ei tällä viikolla kyllä ole nähty. Ja mestari näin vakuuttavasti etenee maailmanrankingistan kakkonen Pariisin Masters-turnauksen neljännesfinaaliin. Kyllä vain Roger Federer ottaa omansa ja näyttää kaapin paikan nuorelle Lucas Pouille ja siinä kättä